Hyvää päivää, iltaa, aamua, mitä ajankohtaa elätkin siellä. Täällä on Syrjäniemen Meeri ja Katri Levonen. Tervetuloa Keijupöly-podcastiin. Mulle sä oot ollut Meeri Keijupöly, niin mä kuulin sun sukunimen ensimmäistä kertaa, että sulla on sukunimikin. Syrjäniemi. Se joka on Keijupöly. Niin, Keijupöly tai rakkauskeiju. Ei oo sun sukunimi. No, sä oot mulla puhelimessakin Meeri Keijupölynä. Niin, joo, mä oon varmaan aika monella, mutta kaikkeen voi identifioitua sukunimeen tai keijupölyyn tai mihin tahansa, mutta eikö me olla täällä purkautumassa rooleista? Niin, ja sä esittelet itsesi aina silleen sukunimen kanssa. En aina, mutta miten milloinkin. Niin. Välillä en sano nimeä ollenkaan, mutta joo. Mutta mä ajattelin, että me ei olla täällä puhumassa musta, vaan ehkä sinusta tai meistä tai kaikesta. Katsotaan, mitä tänään on mielen päällä. Tosi ihana, kun kutsuit mut tähän yhteisen äärelle ja voidaan kokoontua täällä mun kodin hoitohuoneessa tai salissa, jonka nyt erityisesti, en tiedä ootteko kukaan katsojista ja kuulijoista seurannut Katrin elämää, mutta Katri on hiljattain eronnut yksityisessä elämässä, eli parisuhteen on päättänyt ja tämä on ennen ollut meidän niin kuin yhteisten tapahtumien, retriittien sali. Joo. Ja mä koin sitten ennen Mikaa, mä tein tosi paljon naisten kanssa työskentelyä. Tein kohtutyöskentelyä ja naiseuden äärellä ja sitten se oikeastaan jäi kokonaan, että tuli se meidän yhteinen juttu. Ja lähdin tutkiin sitten sitä, että mikä mun suhde tällä hetkellä on naiseuteen ja niihin teemoihin. Ja sitten mua on aina silloin tällöin myös pyydetty doulaksi synnytyksiin, mä oon tehnyt myös synnytysdoulausta elämässä. Niin äitiys ja naiseus, niin se on aina ollut tosi lähellä mun sydäntä. Erityisesti äitiys, kun mäkin olen 4 lapsen äiti. Niin jo ennen kuin erottiin Mikan kanssa, niin mä perustin Honor the Woman-tyyppisen valmennuksen ja mahdollisuuden naisten tulla yhteen. Ja se tarkoittaa nimenomaan sitä, että kunnioitetaan sitä todellista itseä. Ja sillä ei ole mitään tietynlaista muotoa sillä naiseudella, mutta se on todella syvää toisten kunnioittamista ja siellä ei ole ilkeyttä, siellä ei ole väkivaltaa, siellä ei ole häpeätä, siellä ei ole kateutta, ei mitään niitä niin sanottuja vanhoja teemoja. Toki ne saa nousta esille, ne saa purkautua sieltä kehosta, mutta niitä ei projisoida toisiin. Kyllä. Se on se juttu, niin mä halusin sitten tietyllä lailla myös pyhittää tämän salin, missä me nyt istutaan, niin Honor the Woman saliksi, sellaiseksi naiseuden temppeliksi, jossa todellakin kehollistetaan sekä feminiininen että maskuliininen laatu, ja siinä fuusiossa syntyy ihmeitä ja taikaa. Ja voisi sanoa, että sitä keijukaispölyä. Kyllä. Niin tää nyt tämmöisenä johdantona, missä me nyt tällä hetkellä istutaan. Että täällä on tosi ihanat tunnelmat tässä paikassa. Ja itse asiassa tässä kulkee tämän talon läpi leiliin. Ja meillä on noi mittarit, millä voidaan sitä mitata. Niin juuri tässä itse asiassa, missä me nyt sun kanssa istutaan, niin on leilin. Ja kun me Mikan kanssa tänne muutettiin, niin mehän tehtiin huikea updateaus tälle talolle. Uusittiin kaikki lattiasta kattoon. Ja sen lisäksi ollaan sitten tehty sitä leilin ja työskentelyä täällä yhdessä, että kohotettu tämän paikan energiaa meidän upealla työskentelyllä. Ja nyt tämä saa niin kuin uuden muodon mun käsissä. Kyllä. Ja sitten myös mun lasten käsissä, että he myös tässä tosi paljon ovat vaikuttamassa ja ovat kaikki hyvin tietoisia lapsia ja niin sanotusti heränneitä, jos tämmöistä sanaa käyttää.
Joo, se on jännä sana se herännyt, koska sitä ihmiset käyttää niin monessa tavalla, että toiset on heränneet yhteiskunnallisista asioista, ja toiset on herännyt sydäntietoisuuteen ja toiset on herännyt yksilötietoisuuteen. Mutta että, sepä. Ja aina me herätään jostain. Niin, kyllä. Jostain hypnosiudesta. Niin, kyllä. Että se on jatkuvaa. Kyllä, että aina tavallaan tulee simulaatiosta uusia kerroksia, mutta tämä on arvokasta matkaa. Tämä on todella arvokasta matkaa. Ja nyt mulle kerroit tuossa sun tarinaa, niin koko ajan selkenee enemmän, että miksi me ollaan tässä just nyt. Koska itselle on kans just toi nimenomaan toi feminiiniys, se on niinku noussut tosi paljon viime vuosina ja on tavallaan niinku löytänyt sen luontaisen naiseuden. Aivan. Että ei ole enää sitä semmoista niinku, könttiä, semmoista ulkoapäin tupattua naiseutta, niin, että se on tämmöistä, että mitä on jotain mainoskuvia, että pitää olla tämän näköinen ja muuta, mutta että eihän se on niinku, se on ohjelmointi. Kyllä. Ja me ollaan täällä nimenomaan pääsemässä eroon niistä ohjelmoinneista ja löytämässä, mitä sä puhuit, todellinen itse. Joo, ja se on ennen kaikkea niin kuin yhteyttä omaan sieluun ja vieläkin hienovaraisempiin olennuspuoliin. Ja jokainen on sillä polulla avautumassa sille yhteydelle, mikä oikeastaan aina on ollut. Ja itselle se on hyvin orgaanista ja luonnollista olemista. Ja loppujen lopuksi siinä ei mitään ihmeellistä. Se on meidän luontainen henkisissä skeneissä kaikesta tehdään niin ihmeellistä. Ja loppujen lopuksi se on palaamista siihen luonnolliseen olemiseen. Kun puhuit tässä ennen tätä haastattelua, että äiti-maa-yhteys on sellainen, mistä tykkäät puhua ja on sellainen tekijä. Mä koen, että se on nimenomaan sitä, että me inkarnoidutaan oikeastaan täysin tähän meidän fyysiseen kehoon ja tänne äitimaan kamaralle ja otetaan omaksemme tämä hetki. Ja se, että me ollaan tässä kehossa, me ollaan meidän tunteemme, me ollaan tämä fyysinen keho, me ollaan kaikki se ihmisyyden skaala. Mutta samaan aikaan ei me olla mitään sitä. Ja sehän on se paradoksi, mikä jokaisen täytyy itse ratkaista omalla heräämisen polulla. Että mikä se suhde on ja miten se lähtee integroitumaan ja suhteessa niihin omiin elämän kokemuksiin ja kivuliaisiin kokemuksiin, kun ei kukaan halua kokea niitä. Se on vaan kans meihin syvästi ohjelmoitu ohjelma, että älä tunne, älä aisti, älä koe. Että se on ihan liikaa. Se on niin. Ja sit henkiset ihmiset on silleen, en ole kehoni, en ole tunteeni. Sitten ne meditoi 20 vuotta ja ne kuvittelee olevansa jotain, mutta ne on täysin dissosioituneita ihmisyydestä. Niin, kyllä. Ja sekin on matka. Että sekin täytyy kulkea, kunnes sä tuut takaisin siihen ihmisyyteen ja inkarnoidut juurevasti tänne äitimaan kamaralle ja saappaat mutaan, sormet multaan ja loppujen lopuksi se, että me kosketaan tässä toisiamme, on tämä maailma. Sille se ei ole yhtään erillinen siitä muodottomasta. Eli sitten ne sulautuu yhteen, muodoton ja muoto. Mutta se on todellakin matka ja jokainen tekee sen oman näköisellä tavalla sen polun. Ja sitten myöskin niinku se naiseus. Kyllä. Esimerkiksi, kun siitä tässä myös puhutaan, niin se voi saada vaikka minkälaisia muotoja. Ja sä et enää paina alas myöskään mitään energiaa tai mitään esenssiä, vaan sä saat ilmentää kaikkea. Kyllä. Täysin vapaasti. Kyllä. Mutta samaan aikaan se on myös, mä koen itse, että se on sisäisesti myös niin kuin tietyllä tavalla tyhjä, tiedätkö? Että siellä ei ole ketään, kuka identifioituu enää myöskään niihin. Se virtaa tosi vapaasti. Kyllä, niin mä just ajattelin sitä, että siinäpä onkin dilemma sitten olla kaikkeus identifioitumatta siihen mihinkään, mutta se on tosi kaunista ja arvokasta matkaa tavallaan. Se, että me saadaan yhdessä jakaa sitä, yhdessä kokea jokaisella se oma polku ja reitti, mitä ne menee ja kaikki käy jotenkin, jossain muotoa sitä samaa matkaa, mutta kuitenkin tässä erillisyyden hahmossa. Kyllä, ja hyvin yksilöllisesti. Kyllä. Et se, mitä mä sanon, ei välttämättä resonoi kaikille. Ja sitten se, mitä sä puhut, ei resonoi kaikille, mutta resonoi jollekin. Et meillä on kuitenkin ne meidän yksilölliset
tavat ilmasta ikuisuutta. Ja se tulee sitten juuri sellaisella kauniilla tavalla tänne muodon maailmaan, kun se tulee. Eikä se aina välttämättä olisi kaunista. Niin, kyllä. Mutta kauneus on katsoja silmissä, eikö joku ohjelma sanonut näin? Niin. Kyllä. Tarkoitan sillä sitä, että jos ihminen käy tosi rankkoja kokemuksia läpi, niin tässä maailmassa negatiivisuutta, niin kutsuttua negatiivisuutta, niin erityisesti siihen ihmisillä on tosi paljon vastustusta. Niiden niin kutsuttujen negatiivisten tunteiden äärellä ja positiiviset tunteet taas on enemmän semmoisia niin kuin hyväksyttyjä ja haluttuja. Kyllä. Mutta sekin on vaan loppujen lopuksi niin, se on sitä identifioitumisen maailmaa ja mielen luomaa maailmaa. Tämä on hyvä, tämä on huono, koska ne on aistimuksena erilaisia. Vihan tunne on aistimuksena paljon intensiivisempi kuin esimerkiksi ilo. Totta kai, kyllä. Ne on, ne on vaan, se ei ole yhtä tiivis. Viha on paljon tiiviimpi. Kyllä. Ja sitten jos se vielä tiivistyy ja ihminen ei esimerkiksi suostu tunteen vihaa, painanut alas vihaa, niin se saattaa muodostua sairaudeksi. Ja sitten tulee vielä kiinteämpää. Niin, se oikein niin fyysistyy niin, tavallaan, kun se tulee vaikka syöpänä jonkin kohtaa kehoa tai jotain muuta, niin siinäpä sitten onkin se niin könttivihaa, joka sitten tavallaan se voidaan leikata sieltä, mutta ei se parane sillä. Koska sehän vaan niin kuin muuttaa muotoa, että se tulee jossain uudessa muodossa kehoon tai johonkin kohtaan, että he ei halua huomaa tämä. Niinpä, just näin. Eli jos me oltaisiin enemmän eläimen kaltaisia, että kun eläin vaikka kohtaa jonkun traumaattisen tilan, sehän vaan ravistelee sen välittömästi niin kuin pois. Kyllä. Ja that's it. Ja niinhän lapsetkin toimii aika pitkälti, kunnes sinne tulee sitten se minäkuva alkaa muodostua ja suhde maailmaan, suhde itseen. Ja se on se polku, mikä vielä tässä ajankuvassa niin jokainen käy läpi kehityksellisesti ja psykologisesti. Ja se tarvii tosi paljon itseymmärrystä ja itsetutkimusta. Ja jokainen meistä on se oma tutkimustieteilijä tämän instrumentin kautta. Kyllä. Sullahan on se True Being. Eikö se on sun firman nimi? Joo, kyllä. Niin, se oli jännä, onko se Instassa Katri True Being tai mikä se on? Niin mä luulin aluksi, tai en mä tiedä oliko se luulo vai muuten vaan, että se on niin kuin, todellinen olemus, mutta sitten sun verkkosivuilla oli, että mikä se oli, mun pitää luntata, tosi olemus. Mä luulin, että se on, tai ajattelin, että se on tosi olemus, mutta sitten siellä oli verkkosivuilla, että todellinen itse. mutta nämäkin on silleen niin kuin termejä, ja ne on hauska, että miten jokaisen mieli kääntää eri asiat omalla tavallaan. Sepä, ja jokaiselle sanalle löytyy se omanlainen käsitteistö siitä myös, että mistä kulttuurista sä oot syntynyt ja mikä on se sun kulttuuriperimä, niin meidän pitäisi purkaa jokainen sana niin, että se tulee kuulijalle ymmärretyksi. Silti se ei välttämättä tule koskaan ymmärretyksi, koska jokainen käsittää tätä maailmaa aina omien linssien läpi. Totta kai, kyllä. Niin, vaikka kuinka me yritetään niin kertoa ja avata, niin se ei välttämättä avaudu, mutta tässä me nyt höpötetään ja puhutaan ja muuta ei voida. Niin, tai voidaan tietenkin, mutta nyt oli vähän niin kuin ajatuksena, että antaa palaa, jos kerta kuvataankin erikseen puhetta, että jos joku saisi siitä jotain. Niinpä. Mä mietin, että sitä true being toit esille. Niin, just se, että tavallaan tosi olemus tai todellinen olemus tai sitten todellinen itse, niin mä kiinnosti silloin, että mikä on Katrin tosi olemus. Tosi olemus. Tosi olemus. Tai todellinen olemus sitten. Että. Niin. No ehkä se on sitä, mitä tuossa jo avasinkin, että se on tosi luonnollista ja orgaanista olemista, että se on tosi rentoa. Mä kuvaan sen nyt tässä hetkessä. Se on todella rentoa. Mä virtaan elämän kanssa. Elämä ilmenee sellaisena kuin se ilmenee. Ja sitten mä vastaan siihen, niin mä vastaan jokaiseen tilanteeseen. Ja se on sielullisesti ja se on tosi vapaata. Et ihmiset kuvaa mun kanssa olemista
sillä tavalla, että ne kokee tulevansa kotiin itsensä luoksi. Ja ne kokee, että ne tulee täysin kuulluksi ja nähdyksi. Ja he kokevat myös hyvin niin kuin rennoksi. Ja niin ihmiset on nyt kuvannut, kun on tännekin tullut, että täällä on ihan valtavan rento, vapaa se energeettinen kenttä. Ja mulla on ollut tosi tärkeää aina se, että jokainen saa ilmentää itseään sellaisena kuin se on. Ja mä en pyri puuttumaan siihen millään tavalla, koska ei se ole kenenkään tehtävä. Mä toki mä oon yrittänyt suojella, mä oon yrittänyt parantaa ihmisiä. You name it, mä oon tehnyt ne kaikki. Mutta nykyään niin, mä oikeastaan vastaan vaan kysymyksiin ja mä annan ihmisten olla täysin vapaita sellaisena, kun ne on siinä omassa todellisuudessa ja mitä ne valitsee. Ja kun ihmisten täytyy käydä läpi ne omat juttunsa niiden kokemusten kautta, koska ihminen oppii kokemusten kautta kaikkein parhaiten. Ei niin, että me intellektuaalisesti tai että me kerrotaankaan niitä asioita. Lapset on esimerkiksi loistava esimerkki siitä. Niiden täytyy oppia kokemuksen kautta. Me ei voida suojella vaikka meidän omia lapsia elämän kokemukselta, vaikka jokainen vanhempi sen niin haluaisi tehdä. Ne haluaisi ohjata lapset tiettyyn suuntaan ja tehdä sellaisen, niin kuin, että ei vaan tätä. Se on ihan käsittämätön, miten niin kuin vanhempana me voidaan toimia just sillä tavalla. Ja suhteessa pohjautuen usein niihin omiin lapsuuden kokemuksiin. Kyllä. En mä halua, että missään nimessä sä joudut kokeen tämmöistä, koska mä koin sellaista. Tiedätkö? Ja sitten ne sielut, ne saattaa valita, että ei vitsi, että tommosen polun, kun sä valitsit, että mä nostan käden pystyyn. Mutta että totta kai siinä täytyy niinku rinnalla kulkea. Mehän ollaan toistemme rinnalla kulkijoita. Ja mun mielestä joku sanoi sitä, että esimerkiksi, että jos sä haluat opiskella sosiaalityöntekijäksi, niin lähde istumaan tonne kadulle ihmisten kanssa, jolloin on tosi vaikeeta. Ja oo vaan läsnä. Eli mistään ei ole muusta loppujen lopuksi kysymys kuin siitä, että me ollaan läsnä. Että me uskalletaan olla niin syvällisesti läsnä, että kaikki tulee katetuksi. Ihan kaikki. Mutta ei se ole helppoa. Ja siinä täytyy tuntea itsensä aika hyvin ja käydä vapautumisen polun läpi ja kohdata ne omat niin kutsutut haavat ja varjopuolet ja ynnä muut. Se koko psykologinen shit show. Jokaisen on kohdattava se. Ja sitten kun me ollaan kohdattu se itsessämme, niin me voidaan kohdata se toisessamme. Eikö vaan? Ja mulle se todellinen itse on, jos sitä nyt näin sanoo, niin tosi syvää läsnäoloa kaiken kanssa, niin kuin elämä ilmenee. Ja niin, se vaan virtaa sitten sellainen kuin virtaa. Kyllä. Hetkestä toiseen. Kyllä. Se on kaunista. Niin, edelleen. Mulla on jotenkin tänään selvästi tämmöinen päivä, että kaikki on kaunista, mutta kyllä, sitähän se on. Kaunista. Sitähän se on. Kyllä. Tavallaan, että niin kuin mäkin tuossa alussa sanoin, että nyt on ollut muutama päivä semmoista kunnon hurlumheitä. Niin kuitenkin se, että tavallaan siinäkin tilanteessa, kun kokee käyvänsä jonkin sortin välikuolemaa, niin on siinäkin tilanteessa kiitollinen ja onnellinen siitä, että saa kokea sen, koska kyllä, se on aina niin kuin kotiin päin. Kyllä. Ja silleen, että taas sen, että vaikka kuin tuskastakin itkee välillä, niin se vaan tuntuu niin hyvältä, koska se puhdistaa ja vapauttaa. Kyllä. Ja sieltä se pääsee esiin vielä enemmän sen todellinen itse. Ja sekin on kaunista. On, kyllä. Niin. Kyllä. Ja se on just, että mitä määritteitä annetaan niille kaikille. Mä mietin sitä ergonomiaa. Mä ajattelin, että me katsotaan tuonne kameraan tämän puhelun, mutta sitten me katsotaankin koko ajan toisiaan, niin mä huomaan, että mun pitää niskaa koko ajan vinossa. Niin, sopiiko, että mä käännyn näin? Mäkin on tälleen vähän niin kuin puolivinossa. Kyllä. Vaikka joka päivä tekeekin joogaa ja liikuttaa kehoa, niin mulla on tosi tärkeää. Keskilinja. Niin, ergonomia. Kyllä. Kyllä pidetään sitten pieni jälkijooga ja pienet kossitukset lopuksi. Niin. Joo, mutta todellista itseä niin loppujen lopuksi sitä ei myöskään voi kuvata. Sitä ei voi kuvata sanoin, koska se on täysin
sanojen tuolla puolen. Ja mitä tahansa mä sanoilla yritän kuvata, niin se on oikeastaan vaan mielelle tien viittoja. Että sydän oikeastaan tunnistaa sen ja ihminen tunnistaa sen, kun se tulee sen, koska se on ennen kaikkea se on energeettinen shift omassa sisäisyydessä. Ja se on aistittavissa ja koettavissa, se ei ole niinkään selitettävissä. Mutta jotkut sanat voi viitata siihen suuntaan ja sanat voi antaa tien viittoja. Mutta esimerkiksi niin kuin äänihoidot on aivan loistava polku tie itse luo, koska silloin ei tarvitse käyttää sanoja. Sen voi värähdyttää soittimien kautta ja sitten ne soittimet myös lähtee purkaan sieltä kehosta niitä erilaisia jännitteitä ja sitä tiivistä energiaa. Kyllä, joo. Ja katselijoille ja kuulijoillekin tiedoksi, että ehdottomasti voin suositella Katrin ja Mikan äänihoitoja. Että mä olin itse käynyt aika paljon ton Toivasen Janin, eli Valonkädet äänihoidoissa aikoinaan. Ja sitten mä tosiaan reilu vuosi sitten kohtasin teidät siellä Vapausfestien 1V-synttäreillä. Ja se oli kyllä kans matka. Silleen, että teitä oli 2 vielä siinä ja sitten se niinku oikein lähti iso porukka ja se lähti ihan elämään se tila ja kiertämään se energia siellä. Ja se oli kans poikkeuksellista. Ja sitten muistaakseni Tampereella jossain joogakoulullakin kävin teidän äänihoidossa, niin ne on kyllä tässä nyt niinku face-to-face asiakaspalautetta, että erinomaista toimintaa, että ne on tosi merkityksellistä työtä, mitä olette yhdessä tehnyt. Ja se on varmasti kymmeniä ja satoja ja toivottavasti tuhansienkin matkaan vaikuttanut jollain tasolla, että on päässyt ihan, kun jokainen hoito ja kerta aina yksilöllinen, että joskus siellä saa itkeä ihan täysillä ja joskus lähtee ihan niin sanotusti tripeille, mutta ne on aina niin kuin se antaa sen, mitä siihen hetkeen on tarkoitettu. Juuri näin. Ja se oli just tuossa, äsken puhuttiin siitä, että kun kohdattiin, että miten se tuntui kotosalta, niin. Ja jonkin sortin semmoinen, että vaikka ei ollut tässä fyysisessä todellisuudessa varmaan tavattu ennen sitä, niin tuntui semmoiselta déjà vulta ja sitten just se tavallaan se kepeys ja keijuenergia ja sitten se mikä susta olen aistivina, niin myös semmoista jotain enkelillistä. Niin mä oon miettinyt just sitä, että mistäköhän sä oot tullut. Varmaan samasta alkulähteestä kuin kaikki muutkin, mutta että onko sulla näkemystä tai kokemusta siitä, että siis ne on niitä hienovaraisempia, laadullisia puolia, mitä me jokainen kannetaan, mistä sä äsken puhuit, että missä tulee sitten se semmoinen symboliikka, että on enkelinomainen tai on keijunomainen, niin ne on niitä erilaisia laatuja, mitä meidän sielu kantaa. Ja ne on vähän hienovaraisempia kuin sitten se, että hei Meeri, että sulla on tämmöinen käsi. Kato, niin kuin meidän kädetkin, ne on ihan erilaisia. Että näkin on erilaisia laatuja. Niin sitten samalla tavalla se enkelinomainen, nekin on vaan ne on laatuja. Niin. Eikö vaan? Mä en ole ikinä tälleen näin tajunnut, että meillä on erilaatuiset kädet. Niin. Ja sulla pitää olla just tämmöiset kädet. Kyllä. Ja mulla pitää olla just tämmöiset kädet. Niin, kyllä. Joo. Ja siis mullahan oikeastaan lähti mun tietoinen henkinen polku 19-vuotiaana, kun mä menin antroposofisten opintojen pariin, eli Steiner-pedagogiikan äärelle. Ja se oli mulle 19-vuotiaalle semmoinen, että mä oon tullut kotiin. Tässä niin Steiner on kirjoittanut niin huikeita kirjoja ja miten hän havainnoi maailmaa ja erityisesti vapauden filosofia oli mulle semmoinen, mä niin kuin sulin siihen, että tämä on just miten mä niin kuin koen asioita. Niin se oli aivan mielettömän upeat. Halusin sen vaan tuoda tässä sen takia, koska mulla on tosi vahva se Steiner-pedagoginen pohja, ja mä oon myös toiminut Steiner-päiväkodeissa varhaiskasvattajana ja näin, niin Steiner-pedagogiikassa erityisesti paljon niin kun katsotaan niitä laatuja ja tuetaan jokaisen lapsen laatua, että lapsi voi syntyä
oman kaltaisekseen ihmiseksi tänne maailmaan ja sydämestä käsiin, sydämestä jalkoihin, nimenomaan toteuttaa sitä todellista itseä niiden omien lahjojen kautta. Ja ne on meillä kaikilla erilaisia. Ja se onkin se upeus ja rikkaus siinä. Ja kuinka me opitaan kunnioittaa toistemme lahjoja ja näkeen, että jos Meeri, sua ei olisi täällä maan päällä, niin täältä puuttuisi todella tärkeä pala. Niin, kyllä. Niin kuin se, mitä sä tuot tänne. Niinpä. Ja mä koen, että nyt erityisesti meidän kaikkien on aika puhua sitä omaa totuuttamme. Kyllä. Koska se antaa niin paljon muille. Me ei tehdä sitä itsemme vuoksi, vaan toisille. Että ihmiset voi tulla kosketetuksi niin, että he tunnistavat omassa sydämessä ja sisäisyydessä sen oman totuuden. Ja se ei ole sama kuin mulla tai sama kuin sulla, mutta se herättää siellä sen kokemuksen. Niinpä, kyllä. Ja sitten se, että kun kohdattiin siellä vapausfesteillä, niin se, miten mä ilmennän itseni ja miten Mika ilmentää, niin se herätti sussa kokemuksen. Ja siinä on niitä erilaisia symboliikkoja sitten mukana myös, mitä sä äsken kuvailit. En mä tiedä, mistä mä oon tullut. En mä tiedä. En mä edes tiedä, kuka mä oon. Mutta siis toki niin kuin monet näkijät saattaa, ja kun on tää tämmönen tietty henkinen maailma, niin annetaan asioille käsitteitä. Kyllä. Eikö vaan? Niin, että mieli ymmärtää. Että mieli ymmärtää. Niin, mutta se on loppujen lopuksi, sekin on mielen maailma, se on mielen luomaa. Niin. Mulle on sanottu, että mä tuun jostain 11 ulottuvuudesta. Niin kuin what? Mikä 11 ulottuvuus? Mitä se on? Sitten mulla on sanottu, että mä koskaan tuu tapaa niitä sieluja edes, jotka on sieltä ulottuvuudesta syntyneet. Ne harvoin inkarnoituu tänne. Ja mulla on tosi vähän maa-elämiä myös. Ja mä en tule koskaan tapaan niitä, jotka on syntynyt sieltä ulottuvuudesta, mutta niitä on kuulemma 11 täällä. Niin, että erilaisia tarinoita. Erilaisia tarinoita. Mutta mä tunnen esimerkiksi sun kanssa ihan äärimmäisen syvää yhteyttä. Ja jos joku näkijä vaikka sanoo tommosen, niin sehän helposti alkaa rajoittaa sun elämää ja maailmaa, että miten sä suhtaudut tähän maailmaan, miten sä alat luomaan sitä maailmaa sieltä sun todellisesta itsestä käsin. Koska sit sulla on se mielikuva, että ei, täällä on vain 11, mä en tule koskaan niitä tapaan, vitsit mä oon yksinäinen, tiedätkö, että mieli lähtee luomaan kaikenlaista. Mutta just tässä hetkessä me tunnetaan todella syvää yhteyttä. Ja vois sanoa, että ollaan sielun siskoja ja mitä tahansa näitä sanoja niin kuin käyttää. Kun ei niillä ole mitään merkitystä loppujen lopuksi. Niin. Mutta niille annetaan niin valtavasti merkitystä henkisellä polulla ja moni jää siihen trappiin myös ja saattaa koko inkarnaation seikkailla niissä. Eikä siinäkään ole mitään pahaa. Se on täysin fine, että jokaisella voi olla se omanlainen todellisuus ja täysin vapaasti elää sitä niissä laaduissa ja mitä se sitten haluaakaan kokea niiden kokemusten kautta läpi. Mutta että mulle se todellinen itse, niin se on täysin tuntematon. Ja se on se, mikä pelottaa. Koska mä en voi määritellä sitä. Ja mä en tiedä, miten mä ilmennän itseäni seuraavassa hetkessä. En mä tiedä. Mutta eihän sitä tarvitse tietääkään, niin. Koska ei ole mitään muuta kuin tämä hetki. Just se. Tavallaan, että oliko eilistä, onko huomista. No ehkä meidän mielessä. Se on vaan mielessä. Mutta että silloin, jos me ollaan täällä sydämessä, tavallaan meidän kotona, niin silloin me ollaan tässä. Just näin. Että tavallaan niin kuin mieli tietää, että viereisessä huoneessa on toisia ihmisiä tai että jäällä luistelee joku. Mutta että onko sillä väliä, koska sitten se rikkoo sen, sitten jos heittää ajatukset sinne järven jäälle, niin se katkaisee tämän. Kyllä. Jossain määrin. Kyllä. Juuri näin. Just näin. Eli tämmöiset virtailut, kun kysyit, että mitä on todellinen itse. No sehän tuli tuossa hyvin esille. Ja mä aloin tutkia sitä jo silloin niin kuin 19-vuotiaana. Silloin mä oon aina ollut kiinnostunut siitä, että mistä tämä todellisuus muodostuu. Ja sitä tutkimusmatkaa mä oon tehnyt. Mä oon 45. Niin, kyllä. Niin,
silloin, mutta sitten niin kuin lapsuudessa niin mulla on ollut aina se tietoisuus, että mä oon muutakin kuin keho. Mä oon muutakin kuin tää ihmisyys. Mulla oli paljon irtaantumisen kokemuksia kehosta ja paljon mystisiä kokemuksia ja olin yhteydessä muuhunkin kuin tähän maailmaan. Niin se on ollut musta aina. Joo. Kyllä. Sitten Joo. on. Niin. Joo, eiköhän mä luulen, että se on jossain määrin ollut kaikissa. On se mussakin ollut tosi vahvana, mutta sehän Kyllä. on sammutettu tai sammunut. Kyllä. Että pitkän aikaa oli sitten ihan niin kuin hyvinkin tiedostamattomassa tilassa ja jopa niin kuin täydessä pimeydessäkin. Joo. Mutta että mä koen, että sekin on ollut niin kuin yksi tärkeimmistä opettajista, koska mä koen, että ei voisi olla niin hyvissä keijupölyissä, jos ei olisi sitten nähnyt niin monenlaisia niitä ihmisyyden kokemuksia. Niinpä. Ja että jokainen niistä on luonut tämän Niinpä. hetken tässä näin. Niin, ja kiitos niistä kokemuksista. Kiitos, että on elänyt läpi niitä täyspimennon hetkiä. Kiitos sulle Oikeesti. siitä. Ei ole kukaan koskaan niinku sanonut tolleen. Eikä mä oon ite tajunnut, siis kyllä mä oon niinku ajatellut, että se on ollut tärkeetä, mutta en mä oon ikinä niinku... Tuoda se täys hyväksyntä sinne, että sitä ei tarvi tuomita tai väheksyä millään lailla. Kyllä. Että sun olisi pitänyt olla keijukaispölyissä esimerkiksi aina. Niin, joo, kyllä mä sen tiedostan, että enää mä ois voinutkaan, koska sitten mä en osais niin arvostaa sitä. Kyllä. Mutta Ihanaa. mä oon taas pillittämässä naulalle. Joo. No tästä voidaan nyt laittaa, jos joku kerää jotain Tick the Box, niin voi laittaa, että Keijupöly-podcastissa ensimmäiset itkut. Että mä oon aika paljon laittanut someen, tullut kaikkia videoita, missä on sitten päästänyt elämänvalloille, mutta kerrankin näinkin sitten, että yhdessä, eikä se ole aina silleen, että yksi itkee kameralle. Niinpä. Että se on tärkeää työtä. Ja se on tärkeää tulla nähdyksi ja kuulluksi. Ja että me seistään sen takana, mitä me ollaan ja mitä me ollaan käyty läpi. Kyllä. Se on todella tärkeää. Kaunista matkaa. Niin. Ikään kuin semmoinen tietty sielun palanen susta olisi tullut. Joo, kyllä se tai jotenkin niinku tuli rauhaa ja kyllä. semmoisen lisää. Joo. Ja itse asiassa se on aika pitkälti myös sitä, miten mä toimin ihmisten kanssa, että mä ikään kuin kutsun niitä kadonneita sielun palasia tähän hetkeen. Ne pääsee eheytymään ja ne pääsee rauhaan ja rauhoittuun. Ja sillä on myös sitten ne upeat vaikutukset fyysiseen kehoon ja hermostoon. Kyllä. Sillä on monenlaisia vaikutuksia. Kyllä. Joo. Joo, tosi niinku... Että sä autoit muakin muistaa sitä, että ai niin, näinhän muuten Katri, että tää mun instrumentti toimii. Ja se on ehkä osa sitä, kun mä oon toiminut lasten kanssa tosi paljon. Ja on vähän semmoinen vauvakuiskaaja tietyllä tavalla, kun mä oon ollut synnytyksissä. Ja mä oon ollut myös kuoleman hetkillä. Mä oon auttanut ihmisiä niinku sä oot tavallaan niinku portinvartija. Mä oon semmoinen portinvartija. Tai ei vartija välttämättä, mutta joku niinku semmoinen välittäjä. Joo. Ja sitten pystyn niinku kutsumaan niitä kadonneita sirpaleita takaisin. Joo. Ja jos nyt mennään taas näihin, niin joku on sanonutkin musta, että Atlantiksen aikaan mä oon toiminut niin kuin maan ja taivaan välillä. Että on ollut semmoinen niin kuin äiti, joka on auttanut sieluja tänne ja sitten täältä pois. Joo, kyllä. Joo, se on mulle tosi läheistä. Se on jotenkin, mulla on itsellä jonkinlainen ajatus, tää on jännä, että tuli, jännä tämä Atlantis esiin, koska se on ollut jossain niinku unissa ja ajatuksissa ja jossain, mutta että mulla ei ole niinku oikein siitä semmoista... Nyt tulee vahva energia. Mutta että mulla ei ole niinku sellaista tarkkaa mielellistä muistikuvaa, tai eihän miele tietenkään semmoista voi ymmärtää tai muistaa, mutta että mikä se juttu on ollut, koska se termi pyörii
ihmisten täällä näiden olevien valosielujen niin kuin ulosannissa. Niin, että mikä se niin juttu on ollut, mikä on ollut niin merkityksellinen. Niin, se on ollut sivilisaatio, joka on elänyt tosi syvässä yhteydessä. Mutta sehän tässä onkin se juttu, että kun me tietoisuussieluina käydään näitä eri aikakausia läpi täällä maan päällä, on Egypti, on Lemuriat ja on nämä tietyt aikakaudet, niin ne antaa myös meille tiettyjä laatuja. Mutta se, että minkälainen se ihminen oli silloin, se oli täysin erilainen. Mutta sitten kun me lähdetään tavallaan niin kuin tämän nykytietoisuuden valossa katsomaan jotain aikakautta, mitä se on silloin ollut, niin siihen tulee tulkintoja, siihen tulee väärinymmärryksiä. Ja kukaan ei myöskään loppujen lopuksi tiedä, minkälaista se on ollut. Niin, ja sitten, mutta se on ollut aivan erilaista, että silloin ei ole ihminen ollut esimerkiksi tietoinen itsestään, vaan se on elänyt täysin yhteydessä. Sillä ei ollut vielä itsetietoisuutta. Se on vasta kehittynyt myöhemmillä aikakausilla. Ja se on se yhteys, mitä ihminen myös kaipaa. Ihminen kaipaa olla yhteydessä. Ja sitten Atlantiksen aika monelle on semmoinen ihannoitu aikakausi. Juuri sen takia, koska silloin ollaan oltu niin vahvassa yhteydessä. Mutta ihminen ei myöskään ollut itse tietoinen. Eli se on hyvin erilaista olemista ollut. Eli me ei voida oikeastaan edes me ei voida koskaan palata mihinkään vanhaan, vaan meidän evoluutio koko ajan jatkuu. Niin, ja eihän aika muutenkaan välttämättä ole edes lineaarinen. Ei. Että jos aika on muutenkin vaan mielen luoma illuusio ja tämä on yhtä iäisyyttä koko ajan, niin että onko se tavallaan se Atlantis, se on tässä ja nyt koko ajan, mutta me ei vaan niin kuin, kun me ollaan niin kiinni jossain kaikessa ulkoisessa hölönpölössä, niin me ei niin kuin tavallaan nähdä sitä. Tai ei aina nähdä. Tulee niin kuin hyvinkin usein koko aika enemmän ja enemmän hetkiä, että se muistaa, että se taivasten valtakunta on tässä ja nyt. Niinpä. Mikä on ja kaikki aikakaudet. Niin, kyllä. Ja esimerkiksi niin kuin mun ja Mikan äänihoidoissa moni kertoo sitä, että ne saattaa kulkea ihmiskunnan eri aikakaudet läpi, koska meillä on niin laaja soitin valikoima, mikä koskettaa ihmisyydessä niitä eri aikakausia. Kyllä, joo, ja nimenomaan just sekin, että mä oon tosi paljon, esimerkiksi jos ajatellaan, kun mä itse ajattelin, että se on niin kuin pallo, mutta toisille se on lättö, ja olko se ihan mitä lystää, niin että tavallaan mä oon reissannut tosi paljon, 10 eri maita kierrellyt niin sanotusti tässä elämässä, mutta että ne on kaikki jotenkin semmoisia paikkoja, missä kun mä mein sinne, oli se Australiassa tai Amazonin sademetsä tai Aborigeenien maat tai mitä tahansa, niin se on kuin mä olisin tullut sinne uudestaan, vaikka mä en ole siellä tietoisesti ollut. Kyllä. Mutta että just tämmöiset alkuperäiskansat ja Mosambikissa ja monia tämmöisiä niin kuin hyvin semmoisia isoja sivilisaatioita, mitä historiankirjat niin sanotusti kertoo, niin niiden maille kun menee, niin se on, että palaa kotiin. Kyllä. Mutta että tämä maa, mikä meillä täällä Pohjolassa on, ja toiset puhuvat, että valo tulee Pohjolasta, että mitä nämä kaikki tarinat on. Niin, että onko nämäkin vaan tämmöisiä meidän tarinoita, mutta että menneet elämät ja tulevat elämät ja muuta. Mutta että kun tämä juttu tässä on niin kuin kuitenkin se todellisuus tässä hetkessä. Kyllä. Ja kaikki ei välttämättä ei ole edes mielenkiintoa päästää irti niistä tarinoista, koska se identiteetti on muodostunut niiden ympärille. Ja kun me lähdetään sitä identiteettiä purkaan, ihminen kokee aina turvattomuutta, se kokee pelko, ei se välttämättä halua päästää niistä irti, eikä tarvi. Mutta se syttyy sitten jokaisen sisäisyydessä luonnollisesti omalla ajallaan, jos se on syttyäkseen. Tarinoista irti päästäminen. Kyllä. Miten kun sanoit, että se tavallaan luo turvattomuutta, ja tämä turvattomuus näkyy tuolla kaduilla aika paljon, että siellä on se, ja se tulee tosi vahvasti kollektiivienergiastakin semmoinen pelko ja turvattomuus ja monenlainen juttu, niin sä puhuit siitä
ennen kuin laitettiin kamera päälle luonnosta ja metsästä ja puihin kiipeilystä. Itse on hyvin vahva puihin kiipeilijä myös. Että tavallaan, jos se luonto on osa sitä tuttua ja turvaa, mutta että mikä on se ihan ydinperusturva, mistä sä sen saat? Onko se sussa koko ajan itsessä vai? Mä oon käynyt hyvin monenlaisia vaiheita tuossa läpi. Tosi monenlaisia vaiheita. Ja nyt viimeisin turva, mistä mun piti päästää irti, oli parisuhde. Ja me molemmat koettiin se hyvin vahvasti, että meidän on päästettävä tästä irti, jotta kumpikin voi vapautua vieläkin enemmän omaksi itsekseen. Koska jokaisessa suhteessa tulee helposti niitä semmoisia niin kuin tiettyjä energeettisiä siteitä. Ja sitten voi tulla niin kuin kohtaan, että nyt tämä ei enää palvele. Että nämä ei niin kuin kohtaa toisiansa. Ja täytyy olla rohkeutta hypätä sinne tuntemattomaan uudelleen ja uudelleen. Ja päästää irti, jos haluaa, niistä turvarakenteista, mitkä on rakentanut. Ja silloin sä oot ihan tyhjän päällä, että kaikki se, mitä sä oot ajatellut, että sä oot, niin se katoaa. Kuolemahan on myös semmoinen hetki, kun meillä joku läheinen kuolee, niin silloin ihminen käy myös semmoisen syvän metamorfoosin ja oikeastaan tarkastelee niitä omia turvarakennelmia. Turvarakennelmissa sinänsä ei ole mitään pahaa. Ne on erittäin hyvä asia hermostolle ja ihminen tarvii niitä. Se tarvii niitä niin kauan aikaa, kun se on valmis täysin purkaan sen oman minärakenteen. Eli se, joka kokee asioita ja oman mielensä. Ja se polku on usein niin kuin vuosia kestävä prosessi, kun purkaa niitä erilaisia turvarakennelmia. Ja niiden purkaminen on hyvä aloittaa rauhassa ja pikkuhiljaa. Ja erityisesti jos on traumakeho, traumahistoria, niin erityisesti silloin se pitää tehdä todella lempeästi ja hienovaraisesti. Että se hermosto ja fyysinen keho kestää sen. Ihmisen mieli kestää sen. Ihmisen tunnekeho kestää sen. Ja ei se polku ole edes kaikille semmoinen vapautuksen polku, että ihminen haluaa vapauttaa itsensä kaikesta. Se ei todellakaan ole kaikille. Ei kaikki edes halua sitä. Et siihen tarvii olla semmoinen syvä sydämenpalo ja mulla se on aina ollut. Nuoresta iästä alkaen. Ja mä oon tiennyt sen, että mä haluan elää täysin vapaana. Ja sit mä oon ilmentänyt sitä omalla keskeneräisellä tavallani erilaisissa konstellaatioissa ja suhteissa ja sillä tavalla. Mä voisin sanoa, että mun lasten kanssa se on toteutunut. Että se on ihan huikea se yhteinen synkronia, mikä meillä on ja minkälainen vapaus me annetaan toisille ja tuetaan toisiamme. Ja se on niin kuin siinä upealla tavalla toteutunut. He ovat kaikki käyneet Steiner-koulun ja on lääkinnyt heidät pelkästään luonnonmukaisilla lääkkeillä, kääreillä, homeopatialla. Kaikki se vaihtoehtoinen kirjo. Ja koskaan ei ole vielä tarvinnut tukeutua muuhun. Ollaan sillä tavalla tähän mennessä selvitty, mutta ei ole mikään ongelma milloin tahansa vaan kulkea tuonne allopaattisen lääketieteen pariin. Mutta halusin vaan tämän tuoda tähän, että kun se on ollut mun unelma oikeastaan aina. Se on ollut mun unelma, että me voitaisiin ihmisten kanssa elää täällä täysin vapaasti. Että jokainen voisi kunnioittaa toista ja antaa toiselle sen tilan olla semmoinen kuin se on. Ja että siellä ei ole mitään sitä väkivaltaa. Ei minkäänlaista väkivaltaa itseämme eikä toisiamme kohtaan. Sen takana mä seison ehkä nyt enemmän kuin koskaan. Ja sitä todellisuutta mä saan elää mun lasten kanssa. Ja se on todella koskettavaa ja kaunista ja ihanaa. On, ja se tuntuu täällä teidän kodissa. Joo. Jotenkin silleen, että niin kuin sekin sanoit, että mä tulin tänne niin kuin kotiin, mutta että se on kuitenkin se ilmapiiri on niin kuin tosi kevyt ja rauhallinen. Joo. Että kun
senhän ihminenhän, vaikka ei olisi niin herkkaistinen kuin minä, niin tunnistaa, että jos jossain huoneessa on vaikka riidelty. Kyllä. Koska siitä jää jälki sinne. Että se huoneen energia on semmoinen, niin kuin, että Mutta että täällä on silleen niin kuin sellainen tiililiili, sellainen harmonia. Ja sitten toi väkivallattomuuden periaate muutenkin on tullut niin kuin monesta paikasta viime aikoina. Että mä luulen, että ihmiset on enenevissä määrin menossa nimenomaan sinne semmoiseen luontaiseen, että se ei ole pelkästään se väkivallattomuuden periaate niin kuin ihmisten välillä, vaan kaikkien eliöiden välillä. Just näin. Että kunnioitetaan sitä puuta ja jos metsästetään, niin pyydetään siltä metsältä ja riistalta lupaa, että antaako se metsän henki meille sen eläimen, eikä vaan tuolla navetoissa pidetä laarteissa eläimiä ja lahdata niitä miten lystää. Tai sitten, että jos kerätään pähkinöitä tai sieniä, niin että minkä verran me saadaan sieltä äitimalta niin kuin sitä saalista. Koska silloinhan se on synkronia ja elämän virrassa elämistä, eikä vaan? Kyllä. Ja silloin me ei vastusteta elämää. Ja me ei aiheuteta lisää kärsimystä itsellemme eikä toisillemme. Mutta se vaatii sitä, että jokainen ottaa vastuun. Ja se vastuun ottaminen ei juman kautta ole helppoa. Kaikki haluaisi projisoida ja syyttää toisiansa. Se on sun vika. Niin, ja sitten tavallaan, että vaikka ottaisikin yksilönä vastuun siitä omasta itseyden kokemuksesta, niin sitten siihen ei välttämättä anneta. Niin kuin tavallaan, tai annetaan, mutta että sekin, että tulee aikamoinen paine sitten eri osastoista yhteiskunnasta ja muusta, että ei kun sun täytyy tehdä näin, sun täytyy laittaa lapset sinne koirakouluun ja sun täytyy tehdä näin, mutta että siinä täytyy vaan vielä enemmän niin kuin nostaa siihen omaan vahvuuteen ja juurille ja imeytyä siihen äitimaahan, niin kuin, että ei mä oon muuten tässä ja mulla on tämä. Kyllä. Olematta se, että minä olen, tai identifioitumatta siltikään siihen, että minä olen tämä yksilö tässä, mutta että se kuitenkin, että jokaisen täytyisi, tai ei täytyisi, kukin tekee mitä lystää, mutta että se on niin kuin jotenkin luontaista, että se matka menee sillä tavalla, että löytää siinä nimenomaan sen todellisen itsen äärelle. Oli se, niin, voiko sanoa, että luontaista? Kai sen voi sanoa, kun sanoo jo, mutta että antaa tietenkin jokaiselle vapauden olla löytämättä mitään. Todellakin. Näin on. Ja me eletään ihan valtavassa tällä hetkellä niin kuin polariteettien maailmassa ja ne vaan vahvistuu koko ajan ja niin kuin sanoit siitä turvattomuudesta niin ne tulee pintaan ne turvattomuuden kokemukset, koska ihmiset alkaa herätä, että tämä mitä mä ajattelin, ei elämä olekaan tämmöinen. Et siitähän se niin kuin pikkuhiljaa lähtee se herääminen, että ensiksi ihminen herää silleen, että okei, mä en oo mun tunteeni. Mä en oo mun ajatukseni. Se on se ensimmäinen askel usein, mitä niin kuin tapahtuu. Ja tää todellisuus ei olekaan sellainen, mitä mä ajattelin, että tää on. Ja sitä kukaan ei voi niin kuin sanoa, että kuinka pitkään ne tietyt vaiheet tavallaan kestää. Mutta siihen pohjautuu aika moni kaikki NLP ja mindfulness-tyyppiset ohjaukset, missä opetetaan tiedostaan omia sitten tunteita ja ajatuksia ja näin päin pois, eikä vaan sitä, että olet tietoinen siitä, että sulla on tunteet ja ajatukset. Sitten jos sitä jatkaa pidemmälle tutkimista, kun tämä on kaikki tutkittavissa. Tässä ei ole mitään ihmeellisyyttä. Tämä on ihan siis insinööriaivoillekin niin kuin järkeenkäypää touhua. Tässä ei ole mitään mystiikkaa. Ei yhtään mitään. Sitten sä voit lähteä tutkimaan, että okei, no kukas mussa on se, joka näkee mun ajatukset? Kuka näkee ne tunteet? Kuka näkee aistimukset? Eli sä voit lähteä sisäisesti, meditatiivisesti tekemään sellaista tutkimustyötä, jos sä haluat. No, kukas se on, joka on tietoinen kaikesta? Siinäpä onkin sitten muutamaksi ihmiselämäksi tutkittavaa. Ja koska se on loppujen lopuksi, se joka on tietoinen kaikesta, niin se on myös mieli. Loppujen lopuksi se tietoisuus. Ja se on se, joka luo myös tämän maailman. Tämä maailma muodostuu loppujen lopuksi vain aistikokemusten kautta.
moni ei halua lähteä edes tutkimaan niin pitkälle, koska se vaatii voimia. Se vaatii tosi paljon tietoisuusvoimia ponnistella. Ja moni saattaa heti väsyä. Mutta sitten jos sitä jatkaa pidemmälle ja pidemmälle ja pidemmälle meditatiivisesti, niin sä pystyt myös sulattamaan sen, joka on tietoinen kaikesta. Eli kokia sinussa lähtee pikkuhiljaa sulaan. Ja sitä voisi kutsua sellaiseksi niin kuin ykseyden tietoisuudeksi. Sä siinä kohtaa kokee, että ei todellakaan ole sisällä ketään tekijää, vaan sä oikeastaan niin kuin universumi liikuttaa sua. Niin, kyllä. Tässä rupesi niinku itsekin huojumaan. Joo. Ja se minä katoo sieltä. Mutta tämä vaihe saattaa kestää aika pitkään, koska ihmisellä on niin paljon niitä kiinteitä energioita siellä fyysisessä kehossa. Ja siinä kohtaa täytyy kohdata ne kaikki varjot, koska ne ei pääse niiden porttien läpitte. Suurin osa henkisyydestä on tätä, mitä mä kuvasin. Ja jos niin kuin puhutaan buddhalaisuuden polkua, niin sit se minä-rakenne, se hajoaa kokonaan. Sitä ei ole enää koko minä-rakennetta. Et sä oot täysin vapaa. Ja silloin ei ole kaikki nämä turvarakenteet, rajat, ne kaikki katoo, niitä ei vaan ole. Mutta sä pystyt myös ilmentämään niitä, näyttämään niitä ihmisille ja näin. Mutta silloin sulaa täysin tyhjyyteen. On vaan tyhjää. Tuossa niin kuin näin tosi lyhyessä ajassa kuvattu heräämisen polku. Toki siinä on monenlaisia vaiheita ja variaatioita ja kaikenlaista niin kuin mukana, että ei se ole niin yksisuuntainen juttu. Ja siinä voisi kuvata tosi monin eri sanoin, mutta halusin vaan tuoda tämän esille sen takia, kun puhuit niistä turvarakenteista, että siinä on niin kuin monenlaista vaihetta, kun lähdetään purkaan niitä turvarakenteita. Monenlaista vaihetta ja täytyy jokaisen yksilön kohdalla hyvinkin hienovaraisesti kuunnella sitä, että mitä tämä ihminen tarvitsee. Mikä palvelee tätä ihmistä. Mitä hän oikeasti kaipaa. Mitä siellä kysymysten taustalla on. Se vaatii herkkyyttä ja kuuntelua. Ja ketään ei saa puskea minnekään eikä pakottaa, vaan kaikki pitää tapahtua lempeän hellästi. Mutta tässä ajassa ihmisiä herätellään aika rajusti, ettei se kovin lempeätä ole. Niin, kyllä. Joo. Että tulee niinku ihan iskuina. Niin, mutta että tavallaan se on... Mutta joskus sitäkin tarvitaan. Niin, että nyt tuntuu, että se on vähän niinku pakkotila. Joo, se on just näin. Sitten jos et sä oot tehnyt sitä, niin sit niinku, kyllä sut pakotetaan siihen. Niin, ja se tulee niinku niin rajusti, että jos et sä oikeesti nyt kuuntele sitä, mihin sun on mentävä, niin elämä niinku antaa sulle niin paljon tuskaa ja kipua, että sä oot ihan, mitä mä teen? Kyllä, ja kyllähän se huomaa tuolla tavallaan, kun kävelee kaupungilla tai muuten, että siellä on tosi paljon semmoista tavallaan hätää ja kärsimystä ja pelkoa ja tuskaa, mutta enenevissä määrin se on niin hauska, miten siellä löytyy kirkkaita silmiä. Semmoisia silmiä, jotka havainnoi, on läsnä. Joo. Ja se on niinku aina vaan silleen, niinku, että mä en oo täällä yksin. Et kun monesti tuntuu silleen, että kun ihmiset kävelee kaduilla tälleen näin ja sitten ne on niinku vaan siinä omassa matriksissa. Ja, niin sitten kun siellä on välillä semmosia, että vaikka pikkulapset, jotka kiipeilee puihin tai aikuisiakin, jotka välillä tekee jotain muuta kuin katsoo sitä omaa päätettään tai mikrosiruaan, niin kyllä. Se on tosi hienoa. Kun kohtaa sen ihmisen. Niin, kyllä. Ja vaikka sillä ihmisellä olisi ihan valtavasti vaikeuksia, niin kuin eilen mä näin pankissa sellaisia, sillä oli valtavasti vaikeuksia sillä ihmisellä, mutta kun ne katseet vaan kohtasi, niin siinä oli jotain todella kaunista ja semmoista, että tulee nähdyksi, kuulluksi, semmoinen, että kyllä. Wow, kyllä. Vitsit sä oot kaunis ja ihanaa. Joo, ja just toi silleen tavallaan tuolla
nyt täällä Tampereella kun ollaan, niin muutaman päivän pyörinyt tuossa kylillä, niin se on hauska, kun siellä on aina välillä semmoisia joukkoja tai niissä kutsuttuja laitapuolen kulkijoita, on huumeiden käyttäjiä tai asunnottomia tai juoppoja tai jotain muuta, niin se on ihana, miten sielläkin on se kipinä. Kyllä. Tavallaan, että jotkut on niinku tosi siinä hyvin pahossa tilassa, mutta että siellä joukossa on niitä, joiden silmät loistaa. Kyllä. Ja mä oon niinku erityisesti niinku pysähtynyt niiden äärelle ja laittanut niinku kaiken siunauksen, koska ajattelen, että jotkut sielut on valinnut sen polun, että ne elää tavallaan siellä, missä on kaikkein tuskasinta ja pimeintä. Että sehän niinku se on niinku superkaunista ja arvokasta. Helppohan meidän täällä fiineissä valkoisissa taloissa niinku jääkaapit täynnä ruokaa niin tehdä valotyötä, mutta että ne, jotka oikeasti tekee sitä valotyötä siellä sillä alla, niin vautsi vau. Mulle tuli mieleen mun mummu, joka antoi aina, sen alakerrassa asui sellainen todella syvästi alkoholisoitunut mies. Ja se pyysi aina mun mummulta rahaa. Tietenkin, että se voi ostaa lisää viinaa. Niin mun mummu sanoi, että ja rahaa mä en sulle ikinä anna, mutta se kantoi sille aina ruokaa. Jep. Eli se antoi sille niinku ruoan kautta apua. Kyllä. Että se ei voi viinaa ostaa lisää. Että se on sitä sosiaalityötä. Kyllä. Se on sitä toistemme kohtaamista. Ja se on juurikin sitä, että kun me kuljetaan kadulla, niin me voidaan kohdata joku ihminen. Ja sillä voi olla ihan käänteen tekevä vaikutus, että koskaan ei pidä aliarvioida sitä omaa vaikutusta, mikä silloin toisiin ihmisiin. Kyllä. Ihan todella pienillä asioilla, että sä voit niin kuin pelastaa sen ihmisen päivän. Sille voi tulla niin kuin ihan uskomattoman hyvä olo siitä moneksi päiväksi ja kevyt olo, ja se voikin luoda sitten jotain ihan muuta sen elämässä. Kyllä. Sen yhden kohtaamisen vuoksi. Kyllä. Ja se yhteen tuleminen, se on niin äärimmäisen tärkeää. On, kyllä. Kyllä. Ja kulkee, mennä, olla. Kiitos, että teet ja oot mitä oot ja teet. Se on tosi arvokasta. Ja se oli hyvä se video, minkä sä teit siitä, että joku oli laittanut sille sitten mailia. Että oli ollut joku tämmöinen kohtaaminen. Ja se on kiva, että itsellekin joskus on tullut semmoisia viestejä, että on joku. Kun mä välillä teen videoita Instaan vaikka, niin mä vaan niinku ränttää sinne jotain ja laitan menee. Niin sitten, että joku on oikeasti saanut siitä jotain. Tai että joku on oikeasti kattonut sen, niin sekin on aina silleen, että ai näitäkö joku kattoo. Niin se on, ja sitten niistä saa vielä jotain, niin se on niinku kiva. Kyllä. Mutta että lähtökohtaisesti se pitää tehdä siitä puhtaasta intentiosta, että niin sanotusti itseä varten, että ei tuota vaikka sisältöä muita varten, vaan että ettei siihen tule tavallaan semmoisia muureja, että jos pitää tehdä jotain tietyn tyyppistä materiaalia jotain varten, että nimenomaan että se sitten jos tekee, niin että jos tekee, niin sitten että se tulee just sieltä aidosta jutusta, ja että saako tykkäyksiä katsoja, niin sitten saa saa jos saa, ja että kuitenkin se näkee, joka sen on tarkoitus nähdä. Joo, siis niin paljon täytyy purkaa jokaisen noissa asioissa, että todella on vapaa olemaan. Niin, kyllä. True being. Niin, joo, se on kyllä ollut 7 vuotta. Joo, ja se koko ajan on metamorfoosissa, niin kuin ollaan. Kyllä. No mä haluaisin vielä kysyä siitä, tai pyytää muutamaa sanaa siitä, tai muutamaa enemmänkin sanaa, jos haluat kertoa siitä työstä, mitä sä teet naisten kanssa. Tavallaan se Honor the Woman, ja sitten sä oot paljon nimenomaan näitä feminiini. No nimenomaan tämä naisten työ, mitä sä teet, ja sitten, että tavallaan siitä luontaisesta naiseudesta, niin. Onko sulla jotain ajatusta? Sano jotain eksaktimpaa, kun mä oon aika paljon tässä puhunut, niin kysy, että mitä erityisesti sä haluat? No luontainen naiseus. Tavallaan mitä se on, että kun me ollaan näitä todellisia itseämme tässä kaikkeuden universumissa ja ykseyspaanalla suhaillaan, niin tavallaan se feminiini, maskuliini, että nyt kun me ollaan tässä kaksi feminiini, tai että meillä on niin kuin enemmän sitä feminiini-energiaa kiertää tässä, kun me ollaan. Että miten me voitaisiin naiset silleen luontaisesti
tukea toisiamme siinä, että oli puhetta siitä, että sitä kateutta ja niin okei, nyt mä alan päästä siihen ytimeen, mitä sä haluat kysyä. Eli sä haluat enemmän niin kuin eksaktimpaa vastausta siitä esimerkiksi näistä polariteeteista, feminiini, maskuliini, ja niin, miten mä työstän sitä vai? No lähinnä niin kuin tavallaan siitä koska noin mitä sä äsken kysyit, niin mä oon jo vastannut niin tähän videolla. Mutta että se työ, mitä sä teet naisten kanssa ja mitä me niin kuin tehdään tässä kollektiivina feminiinissä, kun me ollaan, niin miten me voidaan enemmän vielä itsessämme tässä roolissa niin kuin vahvistaa itseä ja yhtä aikaa muita sen kanssa. Joo. Että tavallaan onko se sitä omaa voimaan nousemista ja sitä feminiinienergian vahvistamista? No se on itsensä tuntemista ja sitten myös sitä, että kohtaa ne omat haavat. Minkälaisia haavoja siellä maskuliinipuolella on, minkälaisia haavoja feminiinipuolella on. Ja sitten, että pystyy kehollistamaan sekä feminiinienergian että maskuliinienergian, että äitiyden energian ja että pääsee niin virtaan vapaasti jokainen niistä laaduista. Ja silloin kun ne pääsee virtaan vapaasti, niin silloin oikeastaan vasta nainen astuu sellaiseen voimaan, mikä on täynnä ihmeitä. Mikä on täynnä tämän mielen tuolla puolen ja nainen todella on yhteydessä. Ja mulla on itse asiassa tähän on myös koulutus, se Phoenix-koulutus, mikä on niin kuin onlineissa. Se on semmoinen laajempi kokonaisuus tässä, missä me käyn niitä asioita läpi ja me tehdään siellä se työ. Me todella tehdään se työ. Ja siellä on valmennusta, siellä on energeettistä työskentelyä. Että jos me ei tehdä sitä duunia itsessä, niin ei mikään muutu. Niin mä oon todella työskentelen silleen, että se tapahtuu somaattisesti. Ja ihminen inkarnoituu. Se todella ottaa käyttöönsä tämän instrumentin, mikä sillä on. Ja niin kuin ollaan puhuttu, että naiseus ei ole tietynlaista tässä muodossa, että se ilmenee jokaisen kautta eri tavalla. Ja mussakin on todella vahva maskuliininen puoli. Äitiys loppujen lopuksi ei se ole mitään feminiinisyyttä. Se on todella vahvaa maskuliinin roolia. Sä organisoit, sä järjestät, sä kontaktoit. Kasvattaminen on hyvin maskuliinista ja se, että sulla on se suora selkäranka, siellä on se turva, mihin lapsi voi täysin nojata. Ja se pedagoginen selkärankan, niin mulla se on tosi näkymätön. Sillä tavalla. Se on tietyllä tavalla, että sit niiden lasten äärellä niin tämä on just mielenkiintoista, että kun mua on pyydetty tosi paljon myös opettaa äitiyden asioita. Kun me ei voida kloonata itteemme. Että kun jokainen tekee sen sitten omalla tavallansa. Mutta että haluan tällä vaan sanoa sitä, että miten ne eri laadut sitten ilmenee kenessäkin, niin se on tosi yksilöllistä. Että mä tuen siinä yksilöllisellä polulla ja lähden tarkastelemaan sun kohdalla, että mitä siellä on epäharmoniassa, mitä siellä on epätasapainossa, koska jokainen meistä on tullut tänne tasapainottamaan asioita tavalla tai toisella. Ja niiden kautta oppii, että me tullaan siihen harmonian ja equanimity-tilaan, missä aivojen puoliskot toimii ikuisuuden symbolissa, eli maskuliini, feminiini voi täysin olla synkroniassa keskenään. Ja silloin se tarkoittaa myös fyysisesti oikea ja vasen puolisko meidän kehossa. Ja sydänchakra naisella, kohdun alue. Ja sieltä on purettu sukupolviset, ylisukupolviset teemat, aiheet. Tämä on niin kuin valtavan iso teema. Kyllä. Ja en mä pysty yhdessä hoidossa ihmiselle kattaan sitä kaikkea. Se on usein se on vuosien projekti. Kyllä. Mutta millä tavalla mä kosketan sitten niissä, vaikka jos ihminen tulee yhteenkin tapahtumaan, niin siinäkin voi tapahtua jo paljon parantumista ja linjausta ja eheytymistä. Mutta sitten mitä enemmän niin työskentelee mun kanssa ja pidempään sitoutuu vaikka yksilölliseen valmennukseen, jos haluaa, ettei ole ryhmissä mukana, niin silloin me lähdetään tutkimaan sun kohdalla, että
miten tämä kakku saadaan toimii. Niin, kyllä. Toimii sillä tavalla, että sinä voit hyvin ja tosiaan sieltä niin kuin pääsee eheytyyn ne eri kokemukset joko tästä tai ylisukupolvisista näin. Mutta että pikkuhiljaa sitten nainen palautuu siihen orgaaniseen tilaan, missä se on yhteydessä. Ja nainenhan on luonnostaan yhteydessä vahvemmin kuin mies. Ja sen takia mies haluaa naista myös, koska sen kautta mies on päässyt yhteyteen. Niinpä. Ja siitä tulee nämä temppelinaiset. Ja kyllä. kun naiset rakastelee miehen kanssa, niin mies pääsee silloin yhteyteen. Ja mies pääsee purkamaan myös sitä ego-mieltä. Se pääsee rentoutumaan, sen hermosto rentoutuu. Sinne tulee sitä viileyttä. Sinne tulee vesienergiaa. Et miehet luonnostaan on enemmän niin kuin tuulta. Mutta naisillakin jollakin saattaa olla tosi vahva tulienergia. Nämä on tosi mielenkiintoisia, kun niitä lähtee tutkiin jokaisen yksilön kohdalla ja palauttaa sitä orgaaniseen luonnolliseen tilaan niin, että kaikki elementit voi todella virrata. Maa, vesi, ilma, tuli, plus sitten feminiini, maskuliini, plus sitten hermosto. Ja se on valtavan iso kokonaisuus. Lähtee niin kuin, että nyt kun sä kysyt tollaisen kysymyksen, että Meeri, me pitää tästä tehdä taas niin kuin joku tunnin, 2-3 video, että niin kuin, me ollaan ihan valtavasti katettu lyhyessä ajassa. Niin oli, ja sitten tavallaan itselläkin lähtee niin kuin tosi rönsyilemään, että kun on avattu niin kuin universumi ja Atlantis ja ykseys ja kaikki, niin sitten se ajatus vaan tulee niin kuin tälleen nyt sitten, että linjautuu ja sitten puhuu vaikka sen jälkeen. Mutta että on tosi paljon. Mutta upeata, vahvaa työskentelyä se on ja juuri sitten sen ihmisen näköistä ja sen ryhmän näköistä, joka tulee siihen. Että se oikeastaan määrittelee sitten sen, että miten mä puhun ja mitä siinä lähtee niin kuin virtaamaan. Kyllä. Niin kuin se, että kun me ollaan tässä yhdessä, me ollaan niin multidimensional beings, niin me voidaan puhua ihan mistä vaan. Kyllä. Tiedätkö? Kyllä. Ja se feminiini, sehän on aika niin kuin just sellaista niin kuin rönsyilevää ja jollekin se voi olla liikaa. Tämä meidän energia on silleen, että niin, mutta mullekin on yksi hyvä ystävä ja rakas kumppani niin muistuttanut aina siitä, että ei voi olla liikaa. Tavallaan, että jos se on se true being, olla niin kuin just jo kaikkeus ja kaikki niin kuin yhtä aikaa, niin sitten on. Että jos on niin kuin 10 vuosia supistanut ja pienentänyt itseään, niin kyllä siinä sairastuu. Että ei se ihmekään, että lähtee sukeltelemaan jotain tosi diippejä vesiä, että jos niin kuin koko aika sensuroi itseään. Naiset on ihan, siis kaikki, mutta erityisesti naiset on valtavasti pienentänyt sitä potentiaalia. Me ei edes, se on vasta pikkurakkonen, mitä me ollaan rautettu. Että mihin nainen kykenee, kun se oikeasti on yhteydessä ja lähtee luomaan asioita. Kyllä. Oikeeta. Joo, mullekin on hauska, kun jotkut aina, että tuosta keijupelyjutusta silleen, että miten se on niin paljon. Niin mä otan, tää on vasta alkulämmittelyä, että ootapa vaan kuule. Nääkin on ollut koko aika vaan silleen, että kun vauhti kiihtyy, niin on vaan koko aika silleen, että kuulkaas kohta lähtee. Silleen, että kun tuntee sen, että mitä sieltä on nousemassa, niin tavallaan, että haluaa pitää sitä vähän silleen, että tutustuu itse siihen true being ensin. Mutta että kun tietää, että meissä on kaikissa niin suuri potentiaali. Kyllä. Ja että jokaisessa on se oma pölynsä sitten, että oli se sitä, mitä kullakin on, mutta että just päästäisi sen niin kuin oma itsensä sinne laukalle. Just näin. Just näin. Ja tuohon Honor the Womeniin haluan sanoa vielä sen, että teen myös niin kuin erilaisia mahdollisuuksia kohdata mua. Että mulla on Facebookissa täysin ilmainen yksityinen ryhmä, missä mä säännöllisesti pidän vahvoja keskusteluita ja meditaatioita ja semmoista energeettistä työskentelyä. Sitten on tapahtumia, mitkä ei paljon maksa. Sitten on retriittejä. Sitten on iso, niitä on monenlaisia mahdollisuuksia työskennellä. Ja tähän vaan tuli mieleen se, että kun oikeastaan vaan retriiteillä ihmiset on päässyt tutustumaan muhun. Niin mä koen, että nyt mä haluan kanssa alkaa tekemään YouTubeen videoita tai podcastia, jotta se mun energia tulee tutuksi ihmisille. Niin, kyllä. Ja että siellä joku asia voi koskettaa jotain ja auttaa valtavasti. Kyllä. Niin semmoinen on kanssa
tämän vuoden aikana tulossa. Joo, se on tosi ihana pitkä aikaa saanut seurata sitä, että miten ystävät ja tutut ja tuntemattomatkin niin kuin nousee tavallaan siihen oma elämänsä päärooliin. Niin. Ja niille estradeille, mitä meille on tänne valmisteltu. Kyllä, ja ne estradit, missä mä oon ollut aikaisemmin, niin nekin on ollut just niitä, mitä elämä on valmistellut. Ei mulla ole mitään tarvetta olla missään estradeilla. Että ne retreat-estradit, ne on ollut niinku upeita ja ihania. On. Ja sitten on vaan aika uudenlainen, kun se elämä virtaa, se saa erilaisia muotoja. Kyllä. Ja nyt sellainen toisenlainen muoto kutsuu. Niinpä, kyllä. Muotokieli. Kyllä. Ja ehkä se on enemmän niinku sellaista elämän tanssia ja seuraa sydäntä. Niin, kyllä. Siinä mielessä. Kyllä, omaa sydäntä. Niin, kyllä. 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 Olipa ihanaa. Kyllä. Kiitos Katri. Kiitos. Onko jotain jäänyt hampaankoloon? Tai sanomatta? Joo, mä oon hampaat pessy. Joo, kyllä. Ei ole mitään sellaista. Mitä... Eli sieltä Facebookista se Honor the Woman-ryhmä. Joo, Facebookissa on ilmainen Honor the Woman. Se on englanniksi sen takia, että mun englanninkieliset ystävät myös voi liittyä niihin. Ja Instagramista sut löytää. Ja Katri Levonen ja sit truebeing.fi on nettisivut. Joo, mä laitan tuohon linkkikenttään jotain. Niin, voi käydä kukkimassa. Pääsee sitten katsomaan. Niinpä. Tää oli todella hieno hetki. Ja jatketaan seuraavissa hetkissä. Todellakin. Ihanaa. Kiitos. Kaikkea. Kaikille. Jatketaan seuraavissa seikkailuissa sitten. Kiitos paljon katsojille. Moi moi.